No niin. Joo, niin täytyy tehdä kuule. Ai miten? Just sillä tavalla, kun tässä sanoit. Tehdään sitten niin. Ensi kerralla. Niin. Kirjoita postikortti. Hei! Hei. Tervetuloa. Tämä on Villapesu-ohjelma ja jakso numero 169. 1. Yritin. Hyvä yritys oli, mutta pieleen meni jälleen. Oi hiisi. Ja tämä on neuleaiheinen videopodcast ja minun nimi on Pirja. Minä olen Katri. Ja tänään kun me kuvataan on 1. päivä elokuuta. Ja tänään on Mairen nimipäivä. Onnea! Onnea! Maire on minun rakas anoppini. Yhden Mairen siis erityisonnitteluilla varustamme tänään ja kaikille muillekin Maireille paljosti onnea. Kaikille tarpeeksi onnea. Kyllä. Ja syntymäpäiväonnittelutkin sille, jolla on tänään syntymäpäivä. Niin, onnea paljon. Ja onnea myös niille, joilla ei ole tänään mikään päivä. Muu kuin Kaikille, torstai. Mekin ollaan täällä ihan tavallisena torstaina, niin otetaan sille tsin tsin kahvia. Joo, eli täällä me nyt puhutaan neuleista ja neulomisesta vakavalla ilmeellä. Kyllä, se on vakava asia. Suhtaudumme siihen vakavasti. Kyllä. Ensimmäisenä sanon, koska kohta kuitenkin rohdan. Juuri Anni sanoi korvanappiini viestin, että muistakaa muistuttaa, että vielä voi lähettää postikortteja. Eli Boutique Frilla, Kirkkokatu 2, 901000 Oulu. Osoitteeseen voi lähettää postikortteja. Sen postikortin terveiset voi osoittaa meille Villapesu-ohjelmalle tai sitten sinne Boutique Frillan porukalle tai sitten koko neuleyhteisölle tai korttiin voi kirjoittaa vaikkapa onnittelut omalle rakkaalle ystävälle tai jotkut terveiset omalle neuleporukalle tai mitä tahansa. Ja me luetaan niitä sitten livessä, niitä kortteja. Me ollaan saatu aivan valtava määrä, aivan ihania kortteja. Tuhannesti kiitoksia kaikille. Juuri tänään sain kuvaviestin tuolta Frillasta, kun olen siis nyt täällä kotona ja Elina on siellä kaupalla, niin sieltä tuli terveisiä Folkista ja Villasta. Ihan. Isolta porukalta, ihan tuhat kiitosta. Nämä kortit kaikki on kyllä ilahduttaneet meitä ihan valtavasti ja me aina niitä lähetellään toisille kuvia. Tällainen kortti tuli. Ai että on ihanaa. Niin vielä on aikaa lähettää. Me sitten tässä, kun me ollaan sanottu, että sitten kun kesä loppuu, niin sitten me luetaan niitä. Tässä on vielä ihmisillä lomia ja kaikkia, mutta sitä ei ole pakko
lähettää lomalta, vaan sen voi lähettää kotoakin tai sen voi vaikka tuoda meille tai sen voi tuoda meille tapahtumaan esimerkiksi seuraavaksi Idän villafestareille. Minne me Voitteko ystävällisesti toistaa Kirkkokatu 2 ja 90100 Oulu? Niin kyllä. minä laitan sen tuonne alakertaan. Siitä alhaalta löytyy se osoite. Ja nyt saa taputtaa minulle, että minä olen muistanut. Hyvä. Tehtävä suoritettu. Muuta asiaa meillä ei ollut. Kiitos ja kuulemiin. On meillä sentään. Mutta puhutaanko ensin, että mitä kuuluu? Puhutaan vaan. No mitä kuuluu? Kiitos, hyvää. Olen ollut lomalla 2 viikkoa ja se on ollut kivaa. Ensin olin puolisoni kanssa asuntoautomatkailemassa Suomen maassa ja sitten olin Tean ja Helin kanssa fillaseikkailulla ja meidän seikkailu oli tällä kertaa aika seikkailuksi ehkä faisunlainen, sillä me seikkailimme vain Kalajoelle ja vedimme happea pitkällä kaavalla. Joo, se kuulosti oikein hyvältä. Luulen, että kukaan teistä ei olisi tarvinnut yhtään sen enempää jännitystä. Se on totta. Se viikko oli se helleviikko, kun oli 35 plus jotain koko ajan lämmintä. 35. Aika moista hellettä oli. Joo. No, uskokaa tai älkää. No, joka tapauksessa jotain lämpötiloja, hirveitä lämpötiloja. Niin se oli aivan ihanaa, vaan sitten niin kuin ei olisi oikein jaksanut mitään semmoista shoppailua tai muuta tehdä. Niin me sitten käveltiin meressä ja neulottiin siellä ja istuttiin ja neulottiin ja syötiin ja neulottiin ja nukuttiin ja neulottiin. Semmoista. No niin, se kuulostaa oikein hyvältä. Joo, minäkin olen ollut 2 viikkoa reissussa. En lomalla, mutta reissussa. Vaihtelevassa paikassa tehnyt töitäni. Niin. Ja oli kyllä pitkästä aikaa ihan mukava reissukin. Kyllä sitä koko ajan, kun tulee kokemusta itselle tuossa vaunun kanssa, kun yli 10 vuotta harjoitella, niin nyt alkaa sujua. Okei, no niin. Se on hyvä kuulla. Haasteita. Mikään ei mennyt rikki. No niin. Paitsi muutamat siimat meni solmuun vaan, mutta No se oli onneksi pientä. onneksi oli sakset. Niistäkin selvittiin. Ja laastaria meni 2 pakettia, mutta se on ihan semmoista normaalia toimintaa. Kun on lyhyet lahkeet, kun on liian lämmintä, että pitää olla shortseissa, niin sitten menee laastareita. Muuten menee vaan housuja. Niin, no ehkä sekin on halvempi ratkaisu Niin, kuitenkin. Joo, ja loma-aikana on tosiaan saanut neulottua ihanasti, mikä olikin niin, kun mulla oli lomalta 2 tavoitetta paistaa lättyjä ja neuloa paljon ja me on tehnyt molemmat. Aika mahtavaa. Meni kyllä aika viimeiseen päivään se lättyjen paisto, mutta aamupalaksi oli pakko paistaa lättyjä, koska muuten se olisi jäänyt tekemättä. Hyvä. Ja on ollut aivan ihana neuloa, kun sitä oikein niin kuin ootti, niin sitten siitä on saanut oikein nauttia. Joo. Niin on saanut neulottua aina kun siirryttiin paikasta toiseen, mutta muutenpa se on sitten ollut vähän vähäisempää. Niin. Mutta onneksi päästiin yhdellä autolla reissuun, niin ei tarvinnut ajaa yhtään. Niinpä. Joo, no mitäs, sanotaanpas vielä alta pois tämä arvonta-asiakin. Mehän olemme hostanneet sitä villapesusulotee yhteisneulontaa, eli tuossahan se on se paita. Ja tässäkin. No tässähän se on palkaa Patrilla. Olen tämän siis esitellyt valmiina joskus silloin kun se oli valmis ja sitten sen jälkeen minä olen tehnyt lisää tähän pituutta. Ja nyt se on taas valmis. Saat siitä kyllä pisteitä. Niin, minä olen kyllä tosi tyytyväinen itseeni, että minä sen Teit uudestaan. tein. Niin, vissiin yhden pitsin kerralla.
Mulla oli virhe siinä pitsissä, tai minä luulin, että siinä oli virhe, mutta ei siinä ollutkaan. Otin ja katoin vähän Otin ja katoin tarkemmin tätä asiaa, niin ei siinä mitään virhettä ollut, niin sitten ei vaan lisää pitsiä. Ja hyvä tuli. Hyvä tuli. Ja minun paitani on ollut koko kesän tuolla kaupalla mallina, mutta nyt sitten viime lauantaina olin menossa kaupunkiin kirpputorille, niin pistin semmoisen valkoisen pellavan mekon, mikä on vaan tämmöinen rinkkamekko päälle ja jonkun muun paijan siihen ja menin kaupalle ja sanoin Annelle, että no nyt minä haluan minun paitani. Se oli just laittanut se ikkunaan. No niin. Mutta sieltä me se sitten kaivettiin pois ja sain käyttööni tämän tälle kesälle ja nyt se on ollutkin sitten sen jälkeen mulla päällä monena päivänä ja tämä on niin kuin ihanasti niin kuin arvasinkin, että kastelun jälkeenhän se on vähän semmoinen karhea, mutta sitten käytössä äkkiä niin kuin pehmenee. Eikä ole liian kuuma. Vaikka tietenkin jos oli päiviä, jolloin oli liian silloin 35, niin silloin ei voinut pitää, mutta niin kuin tämmöisenä 20 tai nythän niin 15. Nythän saa olla jo toppatakki. Mutta siis asiasta kukkaruukkuu, niin sitähän olin selittämässä, että meillä oli yhteisneulonta tästä. Ja luvattiin, että useampi palkinto sitten lahjoitetaan yhdessä Sulosopin ja Boutique Frillan ja Pinjo Designin toimesta. Ja näin olemme tehneet. Eli meillä on täällä nyt 4 palkintoa ja sitten me olemme arponeet 4 voittajaa. Onnea! Yeah. Kerron ensin, mitkä oli palkinnot. Palkinnot oli 300 gramman vyyhtiä 100% baby-alpakkaa, jotka on käsin värjätty Sulosopin värjäämät. Eli se on pääpalkinto, yksi palkinto. Sitten on silmukkamerkki setti, missä on siis useampi setti, eikö siis useampi merkki. Ja sitten on pienet lempeät laamat, korvakorut. Ja sitten on Knit Design lehtiöitä, semmoisia lehtiöitä, mihin voi itse vaikka suunnitella pitsiä tai kirjoneuletta tai muuta. Siinä on siis silleen ruudukot. Sillä niin kuin ruudukot on. Mutta ne on vähän eri lailla vielä sillä, että ne on vaikka 5 muistaakseni niin kuin paksummat viivat ja sitten pienempiä viivoja. Niin just. Tiedätkö sellainen? Enkä näe olla. Semmoiset ihanat lehtiöt, 2 lehtiötä. Ja sanotaanpas nyt ensimmäisenä, että mistä me aloitetaan? No siihen tää silmukkamerkistä. Silmukkamerkit on voittanut sellainen nimimerkki kuin Ire_hei. Onnea! Onnea! Ja sitten me sanomme lehtiöt, eli ne 2 kappaletta Knit Designin lehtiöitä on voittanut Tseija nimimerkki. Onnea Tseija. Ja sitten korvikset on voittanut sellainen nimimerkki kuin Aeuropeus. Minä en osaa sanoa. Aeuropeus. Aeropeus. Niin kuin se sanotaan. Onnea! Onnea! Jälleen kerran voimme sanoa, että voitteko laittaa niihin nimimerkkeihin vain joku suomen sana, jonka minäkin osaan lukea. Ei sentään. Ja sitten viimeinen. Ta-ta-da-da. Eli 300 grammaa lankaa on voittanut Koivupihan Kirsi. Onnea! Siinä oli meidän tämänkertaiset voittajat.
onnea kaikille voittajille ja ihanaa, kun kaikki te olitte mukana tässä yhteisneulonnassa. Teitä oli paljon, on ollut ihana seurata Kyllä. kaikkien töiden edistymistä ja lankavalintoja ja miltä ne on sitten näyttänyt valmiina. Ja yhteiskuviahan me jo otettiinkin siellä Jyväskylässä silloin. Mm. Näin on. Eli tämä kirja pannaan nyt kiinni. Vielä sitten vissiin ohjeita, että laittaa viestiä meille Joo. osoitetta ja mielellään sitten semmoista oikeaa nimeä, millä lähetetään niitä. Joo, me ei noilla spekseillä pystytä ehkä jäljittämään. Osoite ja puhelinnumero ja jos on toive postilokerolle, niin Mieluiten sinne Villapesuohjelma Instaan, niin ne löytyy sieltä sitten. kirjeenähän lähtee osaan muista, mutta varmaankin. Niin, Mutta nuo langat ainakin joo. varmaan lähtee pakettina, niin siihen tarvii sen puhelinnumeron ja toiveen siitä lokerosta. Kyllä. Näin on. Jippiin. Hip hip hurraa. Eikä sitten muuta, hei hei. Sitten Oliko meillä vieläkin jotakin asiaa? meillä on valmistuneita töitä. Onhan meillä. Eikä meillä ole puntareita tässä pöydällä. Ei ole. Haluatko, että haen? En halua välttämättä, mutta jos joku haluaa suklaata, niin haettu. Haluatteko te suklaata? Tämä on sellainen hassu vitsi, että aina kun Pirjo pomppaa ylös, niin saa hakea suklaata. Minulla on tuo huivi valmiina, minä en ole punnillut sitä, mutta minä tiedän, onko sillä mitään merkitystä, koska Ei tässä on kaikkea ärää ja värejä. Näytä sitä sitten. Tässä on kaikkea ärää ja värejä. Kaikkea tällaisia värejä. Tämä on siis pieni. Tämä on tämä. Hei, katso! Niin, vähän. Tämä on täydellinen mulle. Kiitos kun teit. Ei olisi ollut pakko, mutta en pistä pahaksi. No niin, hyvä. Minä sitten lapselle kerron, että nyt se jäi tonne. Se sopi paljon paremmin Paljon Pirjon paremmin, mekkoon. Kyllä, hyvä. Eli Vertices Unite Mini tai pienempi koko. Siinä on Tämä on muuten hyvän kokoinen. Itsellekin. Ja mietin, että onko mulla siinä joku virhe vai miksi se on tuo mallinen, mutta se nyt on tuo mallinen. Luultavasti on virhe siis, jos on. Mutta hyvä. Tämä on oma uusi design, eikä huono ollenkaan. Niin. Minä en ole ihan varma, että pitäisikö tässä olla vain 3 kulmaa tässä. Tämä menisi näin minun mielestä. Niin. Tässä on joku pielessä, Mutta ei se haittaa Niin. mitään. Tämä on ihan hirveän hieno. Siltikin. Tämä tuoksuu nyt kyllä. Vaikka millä. Niin, vaikka siis piti olla tuoksuton mukaan se pesuaine, mutta tämä tuoksuu silti. Niinpä. Tällainen. Eli tässä on niitä minä mitä ostin festareilta tänä vuonna käytetty. Ja sitten tässä on Ruskanlehden Terhin värjäämää tämä pinkki ja tuo toinen lila ja toinen noista vihreistä. Niin minä olin aloittanut sitä paitaa itselleni, niin purin sen pois, koska totesin, että liian värikästä. Oho. Ihan raitaisena se paita. Niin tästä nyt on sitten tullut tällainen lapsen toiveesta. Ihana. Kyllä voin kuvitella, että lapsi on tyytyväinen. Lapsi hellepäivänä tätä testasi kaulaansa ja sanoi, että annetaan olla. Niin vähän ajan päästä sanoi kuitenkin, että otetaanko pois. Sittenkin liian kuuma. Sittenkään tämä ei ollut oikein hyvä asu tähän päivään. Ehkä syssymällä sitten. Tämä on valmis ja olen oikein tyytyväinen, että tästä tuli valmis. Näinkin nopeasti. Niinpä. Minäkin olen ylpeä sinusta. Hyvä. Se oli hienoa työtä. Ehkä minun täytyy tehdä seuraavakin sitten vielä tällainen lapsen kokoinen. Niin kokeilla tehdä se oikein. Mutta
Mutta hyvin meni tuokin. Ihan hyvin. Kyllä. Kyllä. Muuta valmista minulla ei ole. Minulla on tämä valmis, joka ei ollut vissiin valmis ennen lomaa. Kai. Ei kai. Ole. Tämä on siis Aaran värjäämästä Vuonuen Vilhelmilangasta neulottu. Mä ostin nämä langat silloin, kun Jonna oli meillä Boutique Frillassa. Ostin yhden ja yhden, eli 2 vyyhtiä, ja ne meni tasan tarkkaan kaikki. Tein niin pitkään, että vähän jäi nuo 2 viimeistä raitaa lyhyemmäksi kuin muut, mutta olin päättänyt, että teen niin kauan, kunnes lanka loppuu. Ja olen tätä sen verran vasta pitänyt, että kuvat otettiin tuolla lomareissulla, kun ei niillä keleillä. Tää on kuitenkin selvästi villainen, että heti kun oli hiki ja tämmöisen pani päälle, niin kyllä se vähän tuntui niin kuin, että tämä vähän kutittelee. Niin viileämpien kelejen vaate. Ja pitää nyt tätä kokeilla vähän stylailla, että miten tähän pystyisi laittaa vaikka pitkäiäisen paijan alle, niin miltä se näyttäisi. Kivahan tätä olisi käyttää ihan teepaitana. Ihana värinen se on kyllä. Se on tosi ihana värinen, minä tykkään kanssa ihan valtavasti. Tämä punainen oli ruusu, mutta mikähän se tämä vihreä oli. Instagramiin olen muistaakseni väritkin laittanut. Mutta olen oikein tyytyväinen, tein tämän aika nopeasti. Tätä Vilhelmiä oli aivan ihana neuloa. Mietin jo siinä jossain kohtaa, että pitäisikö kuitenkin ostaa lisää tätä ja tehdä pitkät hihat, että tulisiko sitä sitten enemmän käytettyä, kun se olisi niin kuin semmoinen villapaita eikä teepaita, joka pannaan iholle, mutta nyt se ainakin tässä vaiheessa vielä on näin. Ja katsotaan, miten sen käyttökokemus sitten määrittää. Olipa hienosti sanottu. Eikö ollutkin en itsekään ymmärtänyt yhtään. Kauhean sivistynyttä. Joo. Joskus tälläkin kanavalla voi luulla kuulleensa jotain sivistynyttä, mutta se oli vain harhaa. Oliko sulla muita valmiita? Ei ollut muita valmiita, ei. No sitten minä siirryn tämmöistä melkein valmiiseen. Se on näin melkein valmis, että tästä puuttuu virkkaus tästä tuon verran. Oh no. Joo. Ei se ole tuon verran jättänyt No kun minä just virkkasin tätä, kun siellä tulit. Miksi et olisi ollut 2 minuuttia myöhemmin täällä? Olisi pitänyt käydä ensin postissa ja tulla sitten, niin olisi saanut Virkattua. No ei sentään, kyllä tästä pitää sitten vielä päätellä langat, että ei tämä lasketaan keskeneräiseksi. Mutta tämä on hyvä aasinsilta tuolta virkkauksesta. Sitä paitsi tämä näyttää löröltä tämä minun virkkaus. Saat virkata uusiksi. Ehkä virkkaileen se uusiksi. Mutta tämä on siis tämä minun paita, mitä minä tein tuolla kesälomalla. Ostin langat silloin festareilta ja tämä oli sitä Kettuknitsin pellava merinoa ja Kettuknitsin silkkimerinoa, silkkimohairia. Ja tein sitten tälleen omalla ohjeella tällaisen harkepaidan, mihin tulee sitten tuommoinen, te ette näe sitä, tämmöinen pieni nappiko. Ihan pieni tämmöinen pieni nappiko sinne tulee. Pieni nappi, tai sitten minä olen miettinyt, että jos tästä mohairista tekisi sellaiset nauhat, jotka sitten solmittaisi tuonne ja roikkuisi tuolla. Minä mietin myös sitä, että oliko se hyvä ratkaisu ehkä kuitenkaan. Mutta joku pieni kaunis nappi voisi olla myös kiva. Ja tässä minä ostin siis 200 grammaa tätä. On jäljellä tämän verran, että saan virkattua. Ja sitten yhden tämän, ja tätähän ei ole tietenkään mennyt yhtään paljon. Tätä mohairia. Ja tämän pituiset hihat tuli. Eli tein kaiken kanssa, mitä oli. Mulla on nyt tämmöisiä, että eipähän jää jämiä. Niin, se on kyllä ihan hyvä. Tästä tuli niinku suhteellisen pitkä,
Että tää ei ole semmonen yhtään kropaattu, vaan ihan hyvän pituinen paita, mutta hihat ei ole täyspitkät missään nimessä. Mutta hyvän mittaiset hihatkin just Niin. sopivat. Mie luulen kanssa, että nämä on Käyttöpaitahihat. Joo, mä ajattelin, että tämä on semmoinen minun käyttöpaita, että se voi vaan vetää sitä päälle. Tää tuntuu ihanalta tämä Merino-pellava. Jos haluatte kokeilkaa tekin sieltä. Joo, kannattaa kyllä kokeilla Joo, kaikkia. kokeilkaa. Olkaa hyvä. Tuommoinen pitsikaaruke sitten on Se on kyllä tuossa. tosi ihana. Niin, minä ajattelin, tätä oli tosi moni kehui, kun laitoin kuvan tästä ja sitten pyydettiin ohjetta, niin minä ajattelin, että aion kyllä tehdä tästä ohjeen, että kunhan nyt saan aikaiseksi. Kunhan vaan se on joku tekemistä vai? Se onko tekemistä vaille, mutta olen tehnyt muistiinpanot. Vau, no se on jo paljon. Se on paljon. Mutta en osaa virkata tässä samalla. Niin. Hirveän hyvä. Hyvä tyttö. Hyvä. Joo, oli ihana no, eihän nyt vielä ole kesä loppunut missään nimessä. Eikö? Mutta että oli ihan ajatus, että minä neulon tämä äkkiä, niin minä saan sen niin kuin tälle kesälle vielä päälle. Ja sitten, että eihän tuo nyt ihan kesä, mutta kyllä minä tiedän, että en mulla tuo väristä ehkä jouluna tuu sitten laitettua. Luultavasti. Sitten alkaa haluttamaan niin. tummempia värejä. No niin, mitä sä olet neulonut? No, minä olen neulonut sitten tuon huivin lisäksi tätä paitaani kanssa, minun paitaani. Tämä on sillä villapesusuloteen silmukoilla ja sitten tämä on sitä Katrin Buukia. Vitsi, se Väriä. on ihanan värinen. Niin. Mie en kestä. Se näyttää paljon paremmalta tuossa valmiina työssä kuin vyyhdillä edes. Se on täydellinen. Ja minä tänään pistin sovituskuvan tuonne omaan Insta-storiin. Niin. Te ratisette kyllä nyt. Niin voi olla. Muistakaa, että ette kuule ratinaa. Alkaa kuuntelematta häiriintymättä ratinoita. Niin, kun se on Me tee pakko sitä panna tavalla. tuolla lailla, koska muuten siitä ei saa sitä tuntumaan. Niin. Se on ihana. Se on todella ihana. Ja onko se sopiva, kun sinä sopit? Tämä oli sopiva. Sitten minä vain mietin, että pitäisikö minun tehdä tänne kuitenkin vähän levennyksiä tänne sivuun. Minä teen monesti. Vaihtaisinko vaan sitten isomman puikon, se oli toinen vaihtoehto, mutta No sekin tiedä, on. tuleeko liian harvaa, kun mulla on nytkin tässä jo aika, mulla on 4 puikko nimittäin tässä. Okei. No, Mutta ei tunnu kyllä kauhan, Niin. tai näin näytä yhtään löysältä. Mutta minä olen nykyään myös monesti alkanut tekemään ihan noissa lennoissa ja muissakin niin muutamia kertoja tänne, niin kuin aina 2 ja 2. Minä tykkään, että se on kuitenkin, että se ylhäältä ei tarvitse olla niin kauhean väliä, mutta Sama. sitten tuosta kuitenkin kun levenee toi lantio, Lantio ja massukkakin vähän Niin. se levenee. niin sitten on mukava, että Joillakin. joillakin levenee. Niin. Aika monella. Aika monella, se on totta. Niin just näin. Minä tykkään kanssa, että se ei saisi olla, ja nykyään me on pyrkinyt tekemään pienempiä paitoja, kun me välissä tein niin isoja, että niissä tulee tämä raklan tänne leveänä, isossa koossa, niin sitten se jotenkin niin kun on pienet rinnat, niin sitten se vielä näyttää olemattomilta ne rinnat, jos se on liian iso se paita ylhäältä. Niin sitten kun se on täältä sopiva ja täältä vähän levenee, niin sitten se istuu tähän meikäläisen roppaan ja teikäläisen. Meikäläisellekin, vaikka on vähän enemmän rintojakin. Niin. Niin silläkin. Näin minä ajattelen, että ehkä minä sitten vaan lisäilen tänne. Joo. Toki, että joku 25 puikkoko on 425. Onko Mutta ei semmoista se taida olla. olemassa? Se on 4,5. Niin, ei muuten oo. Miksihän se niin menee? Sitten on kuitenkin 475. Ei ole. Ei oo, 325. Älkää kuunnelko! Teevä lankakauppias tässä kertoo. Niin voi kertoa nyt, että 4 asti löytyy ne. Niin Ja on. sitten sen jälkeen puolesta. Se on muuten totta.
Hyvää Älä ota sitä päivää. 425. En missään tapauksessa. Se on huono Se valinta. olisi huono. En tiedä, voihan niitä olla siis olemassakin jossain, mutta ei ainakaan. No en ainakaan ole löytänyt. Mulla on tässä nyt just vastikään vaihtunut vyyhti. Vähän matkaa raidottelin, mutta ei tässä kyllä näy mitään. Mulla alkoi valumaan veet silmistä, eikä ole edes yhtään itkuruutua täällä. Muistatko, kun meillä on ne itkunauruliinat? Muistan myös tänään Leenan kanssa viestittelin tästä aseman ja Vuoristoradan tuoksusta. Että ne tuoksuu samalla. Vuoristorata ja rautatieasemalla. Jaa. Okei. Kiva tietää. Onko me joskus puhuttu tuommoista asiasta? Ei me olla, mutta että Leena oli tässä asiaa pohtinut ja minä olen hänen kanssa sitten myöskin. Ne kuivattelen silmiä, älkää välittäkää. Pistä tuo sadetakki päälle tuolta pallolta. Se on tyhjä. Mä oon nyt menettänyt minun sadettakin kesälomalla. Meillähän on ollut siis monta vuotta, kun me on saanut, minun pojat on pelannut jalkapalloa joskus ja niin sitä kautta jotenkin on meille tullut pussillinen, tuli tämmöisiä sadetakki-jalkapalloja, jotka voi panna roikkuun ja me ollaan sitten kuljetettu näitä matkassa joka paikassa, mutta ei koskaan raskinut käyttää. Mulla on tuossa käsilaukussa nytkin se. Mutta nyt kesällä me oltiin Vaasassa Petrin kanssa. Tuli yhtäkkiä kauhea sade, niin silloin minä kaivoin tämän sieltä. Ei. No itkettää sekin asia. Eikö sulla ole enempää niitä? Oli koko pussi sen jakanut kaikille kavereille. Liian liikaa kavereita. En tiedä sitten, jos ostaisi semmoisen oikean takin ja sen, niin saisiko sen tänne tungettua. Kun sehän oli siis tosi pieni, mutta nyt kun se on aukastunut, niin sitä ei pieneksi enää tee millään. Joo. Se on vain vakuumikoneella. Niin, pitäis kokeilla. Joo, terkkuja Leenalle. Siitähän me puhuttiin. Siitähän tämä ajatus lähti taas jalkapalloihin ja kaikkiin kyyneliin. No sitten minun lento. Eikö oliko sulla muuta siitä lennosta? Ei tämä ollut lento, kun Eikö tämä se oli oli sulo. se oli sulote. Niin. Niin, ei mulla muuta ollut. Minä olen tehnyt tähän vain nämä raklan lisäykset sitten sillä eri lailla, että minä olen tehnyt joka 4. kerros ja lisännyt aina niin 2 ja 2. Tehnyt tällaisen reikerivistön tänne. Kauniin. Niin, hieman tällaisen yksityiskohdan. Näettekö te? Kyllä se näkyy siinä. Ja minä olen, minulla ei ollut siis sama malli, mutta ikään kuin sama lanka. Jos se oli Katrin Puugie, niin tämä oli sitten Pirjon Puugie. Ja tämä on edistynyt sen verran, että tätä oli vähän liian kuuma silloin kesälomalla neulua, niin sitten tuo toinen vei voiton, mutta hiha on lähtenyt edistymään jo ihan mukavasti. Ajoin vain yhtä hihaa kerralla, koska kun on 2 lankaa, niin en jaksanut alkaa, kun tämä mohairi ja jos olisi 2 hihassa mohairit ja vielä toiset, niin ei, että kun siitä tulisi niin kauheasti aina sitä sotkua. Niin teen vaan ihan suoraa hihaa, niin eipähän tarvitse sitten miettiä, että missä kohtaa on kavennettu, kun ei ole kavennettu. Tälleen raidottuu nämä hihat, mutta sitten kun me on näin katsonut tätä, että kyllä se mulle passaa. 1 raita on tuossa keskelläkin, kun me neuloin siellä festareilla. Tästä olin näin menossa. Ja minä sillä festareilla katsoin, että no nyt, että kun pääsin niin kuin hihottelemaan erilleen nämä. Hihojen erottelu. Niin. Joo. Että nyt lähti menemään sillä lailla, että ei tarvi raidottaa eikä mitään miettiä, kun tässä alussa niin kuin välillä raidotin 2 kerältä tai niin kuin ylhäältä ja alhaalta. Ja välillä jopa vein tämmöisen lankalenkin tänne pois, että kun alkoi tuntua, että menee samaa väriä. Mutta sitten minä niin luulin, että nyt ei enää tarvi, kun pääsin tähän ja sitten lopetin. Niin sitten mulla alkoi tulleen tähän tämmöistä.
Näkyyhän se siellä varsinkin ihan selvästi. Niin, sehän Tuommoinen poikkolainen. Poikolainen. Mutta sitten, koska minähän en sellaisesta perusta, niin minä sanoin, että ole sitten. Niin. Mutta sitten minä vissiin taas aloin raidottaa. Ehkä. Olen tänään katsonut The House of Nora ja Hannelellakin meni koko ajan pörrää nokkaan. No niin, se tarttuu. Se tarttu. Terkkuja sinne vaan Hannelelle ja Nooralle. Olette ihania. Niin ei tästä muuta sitten. Tästä tulee aivan ihana. Rakastan tätä väriä. Ja sitten olen katsellut siellä kaupalla kyllä se villapesusiskot värikin on aivan ihana, missä on vaaleanpunasta ja vaaleansinistä. Ja voi olla, että minä joudun ottaa sen jonkun perran kanssa. Niin. Mutta tuo oli kyllä minun mielestä niin kuin ihan mielettömän kaunis. Todella On. ihana neulottuna pintana. Ja se et ole sitä raidottanut. En ole raidottanut, mutta kun tuossa kohtaa, missä vaihoin vyyhtiä. Tai siis kun loppui, niin piti aloittaa toisella vyyhdillä, koska ei voinut tehdä enää muuta. Niin. Joo. Ei, en ole. On täällä muutama tämmöinen. Se on kaunis tämmöinen helmeilevä, helmiäisen kiilto. Joo, minä tykkään kyllä tästä. Tuohan on siis sitä Sulovuulin Merino Fiiniä, mikä on 100% eettisesti tuotettua merinovillaa, mikä on siis urugualaiset naiset siellä käsin kehräävät, pesevät sadevedellä ja sitten se on mahdollisimman eettisesti toimitettu tänne Suomeen. Ja Anni on ne sitten täällä värjännyt ja siitä samasta lankapohjasta löytyy myös siellä Uruguayssa kasviväreillä värjättyjä semmoisia vaaleita ja beikejä sävyjä. Niin, se on sellaista. Ja se ei ole supervas käsitelty, eli siitä ei tule semmoinen niin lötky, niin kuin yleensä merino. Joo, tuo on ihanan tuntusta, kun se tuntuu aivan niin kuin se olisi vähän niin kuin villaa. Niin, siinä on semmoinen villan tuntu ilman kutitusta. Näin on. Näin on. Minä laitan nyt tänne merkin, että tässä oli, kun en muuta voimassa. Missä oli ne, kun en muistanut mitään. Niin sen laitan siihen. Nyt. Hyvin laitettu. Minulla on täällä teille myös yksi korjaustyö, mutta puhutaan siitä sitten. No niin, sitten sinun vuoro. No, minä olen sitten toisena kolmantena reissuneulojana neulonut tätä minun iloisen mustan väristä paitaani. Tämän juuri sovittelin tätäkin ja tämä nyt on kaapelilla sitten tässä. Jätin sen kaapelille, että... Otappa se mikrofoni pois ja pistäpä se päähän. Näettepäs päähän. Pistä paita päähän. Niin näemme sen suorastaan. Oi herranjestas, että se on sievä. Niin, minustakin tämä. Se on sievempi tässä kuin tuolla. Koska tuo, tai ainakaan no niin, mulla ei edes laseja, mutta tässä näkyy nämä sävyvaihtelut näissä kirjoneuleissa. Tuolla näyttää mustavalkoiselta. Vai näettekö te sävyvaihtelut? Näkyy se, kun oikein tiirustaa. Tarkkaan katsoa. Kattokaa isolta ruudulta. Se on kaunis. Ne pippulatkin on eri värisiä. Pippulat on tehty tuollaisella monivärisellä langalla, niin niistä on tullut sellainen. Pippuluthan ne lankojat sanoo. Niin. Joo, eli tuo oli se Aiko. Leini Hoimelan suunnittelema Aikosvetori. Tässä on Aaran mielipohjaa tuo sysikö se on tämä musta. Niin. Ja myrsky. Sysiä ja myrskyä. Ja sitten joulukalenteria.
Mitä sysiä ja myrskyä? Sysiä ja myrskyä. Niin. Niin värin nimi. Niin, kyllä mies sen tajusin, mutta mie en tajunnut. Okay. Mä luulin, että nämä on samaa kanssa. Mutta tässä on siis 2 vaaleaa. Tämä on tästä. Se vaihtuu tässä niinkö? Joo, se olisi pitänyt vaihtua jo aikaisemmin, mutta minä unohdin vaihtaa sen. No mutta se onkin hyvä idea. Niin. Se ei ole vika, vaan se on Se on ominaisuus. idea. Se on uusi idea. Saa käyttää. Joo. Semmoinen. Semmonen tämmönen, mikä minä olen. Niin. Hampula pimpula. Pimpula pampula paimenpoika. Liipa ja. Melkein oikein varmaan meni. Kaikki laulut samassa. Me yhtenä päivänä kuunneltiinkin, kun piti laittaa musiikkia vähän isommalle, kun satoi vettä ja yhtä lasta häiritsee sen, niin kuunneltiin noita just tämmöisiä vanhoja lastenlauluja. Niin semmoisia, mitä meidän lapsuudessa on kuunneltu ja meidän lapset ei ollut kuullutkaan niitä kaikkia. Oli aika hauskaa. Minä muuten mietin sitä samaa asiaa tässä, kun olin lapsenhoitovuorossa tässä viime viikonloppuna, niin soitin kans Spotifysta sitten. Meidän pikkuinen tykkää ihanasti musiikista ja alkaa heti hetkuttaa, niin pistin lastenmusiikkia, niin mietin sitä, että kuinkahan paljon nykyään enää sitten niin kuin noissa päiväkodeissa ja muissa kerhoissa, niin lauletaan näitä vanhoja. Aika vähän, koska jos kysyy, että mitä musiikkia laitetaan, niin laita rampampam tai sitten jotain muuta. Niin, ihan jotakin meidän outoja. Niin. Eikä ne ole enää lastenlauluja sitten. Niin. Rampampamit ja muut peemit ja tämmöiset pessit, mitä nämä nyt onkaan. Niin, mutta kai ne nyt tuolla pienille ihan. No luultavasti, mutta ne on sitten jotakin outoja lauluja. Niin, että sekin muuttuu. Jännästi. Niin, ne haluaa ne säveltäjät ja sanoo, että tehdään uusia lauluja. Ei, aina samoja. Totta, sekin on muuten varmasti juuri näin ja hyvä, varmasti niin. Mutta minulla on vielä kaksi aloitusta. Kaksi. Tai siis emme muista tästäkään. No emme ole viimeksi näitä voinut olla aloittanut varmaankaan. Voinut olla. Eikä meillä kuvattu. Minä sanoin Petrille tänä aamulla, että me ei ole kuvattu koko kesänä. Ja sitten meillä on mielessäni miettimään, että ollaan me kyllä festareiden jälkeen. 10. päivä heinäkuuta. No niin, että ollaanhan me kuvattu koko kesänä. Ollaan monella kesänä kuvattu. Mutta en nyt sitten muista, että olinko juuri aloittanut, mutta nyt olen aloittanut ja melkein päässyt hyvälle mallille. Olen niin iloinen itsestäni. Ostin sieltä festareilta nämä Kettuknitsin sukkalangat. Ja olet pyöritellyt ne ihan solmuun. Aivan 1000 solmu. Ostin viime vuonnakin, mutta niitä en ole edes aloittanut, mutta nämäpä aloitinkin nyt sitten heti. Ja villapesusukan ohjeella. Olen niitä kitkutellut kokoon oma jalka. Ihanan väriset ovat kyllä hekin. Ne ovat niin ihanan väriset. Siis kerta kaikkiaan niin ihanan väriset, että jotenkin kun minun suunnitelmahan oli se, että minä teen semmoiset nilkkasukat ja teen tästä keltaisesta, mikä tässä oli matkassa, niin sitten frillat. Sillä Sari Nordlundin ohjeella, mutta käännettynä väärinpäin varpaista varten. Mutta se frilla-osuus siitä. Mutta nyt kun minä katson näitä sukkia, niin minulla tulee sellainen olo, että haluttaisiin kyllä tehdä näihin niin semmoiset vaan tavalliset varretkin, että kun tämä on niin kaunista. Minä en nyt osaa päättää. Ei välttämättä kaipaa mitään röyhellystä. Ei oikeasti. Mutta lankaahan on vielä, vaikka tekisi toisetkin sukat. Tässä ihanasti loistaa oikein tämä vihreä. Hauskasti. Ja sitten mulla on täällä sen Anna Heinon
tytön tekemä silmukkamerkki, minkä viime vuonna ostin sieltä Folkista ja Villasta. Kun hän oli siellä myymässä näitä. Tää sopii tähän niin hyvin. No niin. Ja voi. Ihan sävy. Tämä on niin kuin suunniteltu tähän juttuun. Mutta tämä olisi nyt siinä varressa vaiheessa, että teenkö frillan vai jatkanko vaan vartta. Jatka varttaa. Jatkappa vartta ja jatkappa Teet vartta. sitten toiset siitä rillan kanssa. Niin. Ne on kyllä niin ihanat, että oi. Ja ne asustaa täällä minun uudessa ihanassa Sekin on kyllä ihana. frillasta ostetussa pussissa. Kylläpä tämä sopii tähän frillasukan kanssa, tämä frillasta ostettu keltainen pussukka. Aivan kertakaikkisesti. Tämä on söpöäkin söpömpi. Niin sellainen. Mitäs sinulla on sitten muuta? No ei minulla oikeastaan ole muuta. Minulla on sitten vain tämä villapesutakki, jota minä olen edellisen kerran jälkeen neulonut 4 senttiä lisää. Mutta viimeksi tätä näytin, en minä tiedä tarvitseeko tätä nyt. Kyllä sitä kannattaa näyttää, mutta ihanahan tämä on ja kertakaikkisesti on kerroskin kesken täällä ja kaikin puolin silleen niin kuin miten päin tämä on näin päin. Sullain päin. Mutta tällainen. Tästä tulee ihana ja tämä saa nyt kyllä alkaa tulemaan lopun kyytiä, koska talvi tulee. Se on niin täydellinen se väri. Mä oon kans onnellinen siitä. Tästä minun väristä. Niin. Minä olen hyvin tyytyväinen, että sitä mustaa ei ollut tarvittavaa määrää, vaan joudun ottamaan myös sinistä. Koska näistä tulee ihan täydellinen. Eli siinä on 2 eri silkkimohairia. Ja villapesutakin ohjehan on vanha ohje, joka me ollaan tehty silloin Rintalantilan kanssa yhteistyössä. Ja ollaan neulottu ne siitä Rintalantilan Iivarista, mutta nyt sitten kuningasajatuksena neuloa se pelkästä pörröstä. Ja mulla on se valkoinen, joka on semmoinen lyhythihainen ja se on aivan ihana. Mie varsinkin tämän mekon kanssa rakastan käyttää sitä, kun on hihat täällä kuitenkin näin, niin se on niin kevyt unelma, lämmin, mutta ei kuuma. Niinpä, joo, ja se oli se, mutta Sirja oli tehnyt sen nyt vasta kanssa. Niin oli. Onko se siinä tuolla Instassa? Se oli todella kaunis, todella kaunis. Todella sellainen lyhytmallinen. Minä haluan tehdä tuosta pitemmän. Niin, minä niin haluaisin kans, kun vaan jaksaisi, että tekisi ihan pitkän. Siitäpä tulikin mieleen yksi asia. Pitkä asia. Täytyypäs sitä miettiä tarkemmin ennen kuin sanon ääneen. No niin. Joo. Mutta minulla on täällä kulkenut vain mukana viime kerran jäljiltä, eivätkä ole yhtään edistyneet. Mutta minä olenkin tosi tyytyväinen, että minulla on moni edistynyt paljon. Kun on, niitä kaikkia. Niin. Minä olen sitten vielä aloittanut tällaisen yhden pienen työn. Pienelle miehelle pienen villatakin. Tässä tulee aivan ihan tämän briossia. Oi hitsi. Hitsin pimpulat, se on toiselta puolelta siis tämän näköinen. Ja tämä on oikea puoli ja siellä vaan vaihtuu sitten kauniisti nuo värit, kun ostin sieltä Titityystä tämän soppenvollen. Tämmöisen vollen. Ellen ollen soppen. Täältä tulee vielä tämmöistä keltaista, niin nämä on juurikin tyttäreni värit, joihin hän tykkää pukea poikansa. Niin tämmöiset vihreät ja sinapin keltaiset. Niin tästä tulee siis semmoinen briossita. Tulee koko matka briossia. Tulee. Ainakin niin kauan kuin lankaa riittää. Mulla on siis tuo yksi vaan. Mutta hyvin tuo näyttää tässä riittelevän. Ja sitten tämä on sitä Rintalantilan karitsafillaa. 300 metriä. Joo. Syksy tulee sitten pienelle pojalle lämmin villatakki. Ihanaa.
Joo, olen oikein tyytyväinen. Tämähän oli merinoa, 100% merinoa. Eikö me niin silloin katsottu? Niin me varmaan katsottiin. Siitähän on siis useampaa eri vaihtoehtoa. Niin on. Sukkalankaa ja ei sukkalankaa ja paksumpaa ja ohuempaa. Ja kaikenlaisia ihanoita. Mutta ihana neuloakin tätä, kun koko ajan saa vähän niin kuin, että oi mitä väriä sieltä nyt tulee. Jännittää. Nyt on aika kivasti tullutkin tälleen, että nämä on niin kuin vihreä turkoosi, tummempi turkoosi. Joo. Tätä nyt sitten neuloskelen innoissani, koska tämä tuntuu hyvältä. No kyllä, se näyttääkin hyvältä, kertakaikkisesti. Mutta sitten, miepä nyt näytän teille tämmöisiäkin. Olen ottanut, kaikki on ostanut uudet silmälasit. Niin minä en ole vielä, mutta minä ajattelin, että minunkin täytyy ehkä ostaa, koska kaikki muu. Niin minä olen ottanut sovitukselle tällaiset. Nyt mietin tämmöisen asian, minusta tuli aivan joku uutista luulla. Näistä minä tykkään itse. Joo, ne on hyvä. Ne on kivat. Sanokaapa te nyt. Tykkääkö sinä semmoista muovisista kehyksistä? En mä tiedä. Siis kun mullahan on nyt nämä, niin mulla painaa tässä koko ajan ja aina tämä toinen nenä. Toinen nenästä niin painuu. Niin siksi mulla oli ne entiset tämmöiset muoviset, että kyllähän ne vähän niin kuin tahtoo valua. Ja sitten Elinakin just sanoi, että sillä oli joku kaveri sanonut, että kun ne nojaa tähän poskiin, niin sitten ne huurustuu helposti. Mutta mulla kyllä nojaa nuokin poskiin. Mulla on vaikea löytää, kun mulla on niin kuin näin tästä kohdasta kapea pää, pieni pää. Pieni pää ja harvassa korvassa. Sitten, nyt tämän pitää sanoa, nuo oli numero 1, nuo vaaleanpunaiset. Nämä on nyt numero 2, nämä on toiset muovikehykset. Ja ykkönen parempi. Niin minustakin. Näitä oli kylläkin myöskin tosi hauska, vaikka sinisenä tai vaikka minä värinä. Mutta en voi nyt kaikkea ottaa. Sitten nämä on numero 3 ja nämä on aika sama kuin meidän Elina on juuri tilannut, että ne on kultaiset ja vähän kantikkaat täältä, että ei ole ihan pyöräät. Nämä on aika samat kuin nuo minun entisetkin. Niin. Nämä on pikkusen isommat kuin nuo minun entiset. Se oli numero 3. Ja sitten numero 4 on pelkästään. Mutta nämä on selvästi, niin näissä ei ole sitä kantikkuutta, vaan nämä on pyöreämmät. Kultaiset. Ja nämä on minun omat vanhat. Ja syy, miksi minä niin haluan ne uudet, on se, että minä en tykkää yhtään, kun näissä on nämä tummentuvat osat. Joo. En minäkään nyt enää ottaisi. Ei. Siis se on ihana. Ja minä en ole koskaan elämässäni käyttänyt aurinkolaseja, niin näiden kanssa minä olen sitten huomannut, että no sehän on hirveän kiva ominaisuus, se aurinkolasi-ominaisuus, mutta kun ne kestää aina 2 tuntia ennen kuin se on sitten kirkas se lasi, kun tulee sisälle. Niin sitten on kuvissa aina semmoiset ärsyttävän ruskeat. Niin on. Hällöttävän rumat. Ne ei näytä aurinkolasilta eikä silmälaseilta, vaan semmoiselta, että sulla on mustat silmät ja siinä eikä silmälasit päässä. Yrität peittää mustia silmiäsi. Niin kommentoikaapa nyt tuohon alle, että mitkä on parhaat vaaleanpunaiset, muoviset, 1, kirkkaat muoviset, 2, kantikkaat kultaiset, 3, pyöreät kultaiset, 4. Otetaan vastaan. Mitä ne on? Arvailuja menisin sanoa, mutta se ei ollut oikein. Mielipiteitä. Makuutuomareita. Suosituksia. Niin, näin sellaisia. Jotain. Kaikki otetaan vastaan. Kaikkea otetaan vastaan, mitä annetaan. Joo. Oliko meillä vielä porttipaikkoja
oli vissiin. Muutama saattaa olla. Porttipaikat meni ensin kaikki, kun me laitettiin sinne sen verran, mitä on aikaisemmin ollut, mutta me lisättiin niitä vähän, koska sinne mahtuu vähän enemmänkin. Pannaan vähän pottia ja lattia. Eikö, että enemmän. Kerrossänkyyn porukkaa. Yläsänky. Yläpeti. Ei sen. Ei, mutta enemmän väkeä kuin että vähemmän väkeä. Rajasta tuo vaikeaa. Ehkä parempi, ettei sano mitään, mutta muutama paikka siellä vielä on ja ne on kaikki siis sitä torstaista sunnuntaihin. Torstaista sunnuntaihin 12-15 syyskuuta Törmälän tilalla, Siikajoella. Siellä neulotaan. Meillä on Facebook-ryhmä, jossa keskustellaan ja siellä voi sopia kimppakyytejä. Hyvin on aina järjestynyt, että jos Ouluun tulee junalla, niin siitä pääsee sitten, mitä se on, puoli tuntia reilut täältä sinne Siikajoelle Oulusta. Ja me tullaan sinne Annin kanssa ja otetaan Frillan tuotteita matkaan, eli mekot ja lankaa ja koruja ja kaikkea semmoista, niin siellä voi rauhassa sitten sovitella, jos haluaa. Ja varmaan jotain lankakirppispöytää sinne voidaan laittaa niin kuin vanhastaankin tutusti. Ja herkkupöytä nyyttikästi periaatteella ja pingo! Pingokin pitää. Meillä on aina ollut porttipingo ja se on tosi hauskaa. Ja olemme huomanneet, että hyvin kilpailuhenkistä joukkoa on neulojat. Siellä suorastaan tunteet kuumenevat jännittävissä pingotaisteluissa. Ja hieroja todennäköisesti, se on vielä vahvistusta vaille valmis asia niille, jotka haluaa, eli se on lisämaksusta. Ja sitten me ollaan sitä valokuvausta siellä aina vähän niin kuin harrastettu. Et voi ottaa omia valmiita neuleita matkaan, jos haluaa. Ja voidaan niitä yhdessä tai yksin saa kuvailla siellä. Yksin. Yksin voi kuvailla siellä. Itse se. Eikö? Jotenkin silleen. Minä nyt edelleen itse haaveilen, että jos taas saataisiin tehtyä vähän silleen enemmänkin niin, että katsotaan joku malli, kuva, hieno kuva, että tällä tavalla tämä tyyppi on tässä ja sillä on tämmöistä asiaa kädessä ja sitten yritetään tehdä semmoinen samanlainen, minusta se on niin kiva. Ehkä vähän enemmän rekvisiittaa niin, otetaan rekvisiittaa mukaan ja kuvausvalot ja kameran jalat ja semmoista, niin saadaan kuvia ja sitten ryhmäkuviahan me ollaan ruukattu ottaa, niin nekin on niin ihania muistoja. Joo, semmoista. Ja se on sitä neuleaikaa sitten. Se on sitä. Vaikka kuulosti ehkä, että paljon ohjelmaa, mutta ei sitä siihen aikaan nähen ole niin paljon, että kerkeää kyllä paljon neuloa ja syödä. Ja siellä Törmälän tilan väki laittaa kyllä hyvää kotiruokaa ja kaikki allergiat ja ruokarajoitukset on mahtavasti otettu huomioon. Kyllä. Siellä on kuppia ja kippoa jokaiselle omanlaista. Kulla se on näin. Se on näin sitten. Mutta no nyt seuraavana minä olen lähdössä sinne Volokkiin ja villaan. Se meni jo. Idän villafestarit on Nurmeksessa ensi viikonloppuna. Ei nyt viikolla, vaan ensi viikonloppuna. Niin. Ja Katri ei sinne nyt pääse valitettavasti, ellei me kidnapata sitä matkaan. Niin. Mitä siihen sanoisit? Niin. Me ei olla siellä koskaan käyty ja vähän jännittää. Joo, minua kauheasti kiehtoo se ajatus siitä, että kun se on Nurmeksessa, niin minusta olisi mukava käydä siellä. Niin. Koska me olemme siellä asuneet pieninä ihmisinä. Niin olemme. Mutta ei se nyt oikein, kun tuo mun kaveri ei lähde. Niin. En minä sitten yksinkään sinne halua lähteä. Meitähän ei lasketa. Te olette töissä siellä.
Minulla ei ole töitä. Niin, se on ihan totta. Mutta katsellaan, eihän sitä koskaan tiedä. Niin. Niinpä. Onko suunnitelmia? Minulla on nyt hirveästi suunnitelmissa tehdä näitä keskeneräisiä valmiiksi. Kun mä oon ollut 2 viikkoa sitä lomalla, en ole katsonut yhtään jaksoja kenenkään, enkä hirveästi ole ehtinyt Instaankaan, enkä Ravelryyn, enkä mihinkään, niin mulla ei ole nyt semmosia tullut semmosia uusia. Niin, minä olen hyvin tylsässä ympäristössä ollut ilman uusia innostuksen aiheita. Että nyt olen sitten vain koittanut ajatella, että tekisin näitä keskeneräisiä, koska monta ihanaa on kesken. Mutta luulen, että pikkuhiljaa alkaa, taas kun kelit muuttuu tommoseksi kylmemmäksi, niin alkaa tulemaan kaikkia uusia. Se huivilanka ja huiviajatus polttelee kyllä, että olin melkein jo eilen aloin kakuttaa sen langan, mutta Mulla on ihan sama, sitten mulla se tuli kanssa vähän. huutelee koko ajan. Aletaanpa se tekemään. Niin luulen, että nyt mies lähtee viikonlopuksi reissuun ja mulle jää vain 2 lasta kotiin, niin ehkä voi olla, että aloittelen sitten sitä. Jees. Joo, mullakaan ei ole muuta kuin, että mulla tuli nyt yhtäkkiä taas semmonen, tää on tämmönen, mikä tulee aina ajoittain, niin se just se pitkä villatakki. Ja nyt kun äsken siitä puhuit, niin siitäpä sitten ajatukseni lähtikin laukalle, niin pitää sitä nyt vähän työstää, että haluttaisiin tosiaan semmonen paksu, mutta kevyt. Niin, kun se ei saisi olla semmoinen Ei. painava, koska sitten se valluu pois päältä, Niin. jos se on niinku ihan mahdottoman Se voisi olla jotakin tämmöistä paksumpaa pörröä. paksu pörröpaita. Ja sitten isoilla puikoilla. Mm. Ja pitkä. Mm. Ja ihana! Niin, se olisi. Joo, sitä pitää nyt miettiä. Mutta tosiaan nämähän nyt pitää saada ensin tässä valmiiksi. Niin. Mm. Tai no ei nyt kaikkea valmiiksi, mutta Jos jotakin. niin. Tämäkin on silleen niin lämmin paita, että tälläkään ei ole silleen mikään hirveä kiire vielä. Että valmistua nämä hihat on kivaa neulottavaa, kun iltaisin katsoo jotakin ohjelmaa. Niin ne menee siinä huomaamatta, mutta tuo vauva villatakki minua himoittaa tehdä ja sitten nämä sukat. Mm. Pitää saa käyttää. Mm. Lähettäkää siis meille postikortteja, kiitos. Ja no yhteisneulontahan on niin kuin vähän epävirallinen yhteisneulonta, se meidän villapesurutiistushuivi. Anni on siihen oikein ihastunut ja se on itse neulomassa sitä ja äitinsä on neulomassa sitä ja tiedän, että on moni muukin neulomassa sitä. Niin villapesurutiistushuivia voi nyt kaikki yhteisneuloa. Savaa. Anni on tehnyt siihen huiviin nyt ihania paketteja siitä juurikin tästä Fiini merinosta. Niin semmosia kivoja paketteja, missä on langat ja ohje. Ja se on edullinen paketti, oliko se 75 €? Joo. Niin se on niin kuin tämmöisiksi käsin värjätyksi 100% merinoksi, niin hyvin edullinen setti ja siihen tulee se ohjekin. Niin käykääpäs katsomassa. Kyllä. Mikä rytty täältä nyt tulee? Ruttu. Roboottiruttu. Mulla on vähän se, mitä se ostaa uusi kirjalaite, kun se vähän ruttaa. Tai se aina välillä vähän pyörähtää niin kuin ylikierroksilla käy. Pitää maltilla. Mulla ei ole sellaista. Minun pitää muuten kans maltilla nyt kärjää se lanka, kun sanoit, että se pitää kärjää.
sitä on huomattavasti helpompi neuloa, jos on keritty sitä vyyhdiltä neuloa, mutta en suosittele. Oh no. Voisihan se olla kyllä vähän jännittävää sitten. Alkaa selvittelemään sitä, sitten pujotella sitä neuvota siellä. Ai, se olisi hauskaa. Se olisi tosi hauskaa. Mutta, Se olisi sitä neulomisen riemua ihan varmasti. niin, se on ihan sanan varsinaisessa merkityksessä. Mutta asiasta kukkaruukkuun mulla tuli yhtäkkiä mieleen, että onko sulla tullut tomaatteja? On. Joo, eikö ihanaa? On. Joo, nyt kun me oltiin poissa 2 viikkoa, niin sinä aikana on kypsynyt. Meillä oli lapsemme siellä talonmiehenä ja hän oli hyvin ystävällisesti kastellut kasvihuonetta ja muitakin kukkeja, paitsi ei ihan kaikkea kukkia, mutta melkein kaikkea. Kaikkea ei ollut muista. Ja hän ei ollut syönyt yhtään tomaattia ja minä olen nyt sitten yhtenä päivänä toin sieltä niin kuin tällaisen ison kourallisen näin kaikille ja sitten minä olen käynyt syömässä siellä yksin. Ja kurkkuja myöskin. Joo, ihania. Ja kesäkurpitsoita meillä. Joo, mulla on siis 2 semmoista jättikesäkurpitsaa siellä taas. En tiedä mihin. Ja sitten pieniä on vielä tulossa. Kesäkurpitsaohjeita. Kiitos, saa vinkata. Joo, en muuten muistanut taaskaan tilata kaupasta sitä sulatejuustoa, että siitähän tulee hyvää keitto, mutta Ai jaa. koskee laskiasta vaan. Ja pelkästään vaan sitä keittää. Niin. Ei tarvitse mitään ottaa vesiä pois siitä. En mieti. Ei varmaankaan tarvitse. Ei. Semmoista sörselikeittoa. Sörsels. Voi vaikka pillillä sitten ei vastas. Joo. Mie niitä täytettyjä kesäkurpitsoita aina teen, että pahan siihen mitä sattuu kaapista löytymään, mutta ja viime vuonna tein niitä sämpylöihin, panin sitä kesäkurpitsaraastetta ja sitten jotakin kesäkurpitsalasagnen tyyppistä on tehnyt. Mutta mitä muuta niistä voisi tehdä? Silleen helposti. En jaksa mitään ikuisuusruoanlaittoja nykyään. Niin, siitä tulee ihan hyvää kyllä vaan, että paistaa jauhelijan kanssa. Siis semmoista. Mössöä. Niin, kesäkurpitsamössöä. Niin kuin makaronimössöä, niin sitten tekee vaan kesäkurpitsamössöä. Niin se on, mutta ei se niin lapsille tietenkään uppaa, mutta sulla ei ole semmoisia lapsia. Ei olekaan. Mutta mitäpä jos keittäisikin makaronia ja panisi sitä kesäkurpitsamössöä ja makaronia? Niin. Vaikka tomaattipurskaa. Niin. Tulisiko hyvää? Valkoista Voisi tulla. Joo. Hyvä ruokaradio tuli tässä. Niin, tulikin. On nälkävissä, kello on 4. Niin onkin. Me ei ole syöty kuin 2 leipää tänään. Ai te. Tai siis mä. Yksistään mä vaan. Yksin olet syönyt 2 leipää. 2 leipää, tai siis 1 leivää, jossa oli 2 poikasta. Ai jaa, meillä oli sentään Tornionjoen kalakeittoa. Lohikeittoa. Miksi oli Tornionjoen? Se oli tuohon Tornionjoen. Niin se kala. Pyydetty kala. Se keitto oli jotenkin torniolaista. Se oli keittänyt yksi Torniosta tullut mies. Sen keitto. Hyvä mies. Kyllä. No nyt me sanotaan kuitenkin sitten, että hei, yksi asia vielä pitää sanoa. Ihanaa, kun on tullut tosi paljon katsojia käymään tuolla Boutique Frillassa ja lähettänyt meille sitten aina terveisiä, jos me ollaan oltu siellä. Mutta jos me ollaan oltu siellä, tai minä olen ollut siellä, niin sitten me ollaan nähnytkin teitä ihania ihmisiä, mutta kiitos kauheasti, kun olette tullut käymään ja sanonut meille terveisiä. Niin, kiitos. Aina välillä tulee kyllä vähän semmoisia epämääräisiä terveisiä, että sanokaa reilusti kuka on. Niin joo, se on ihan juuri näin, että kannattaa, kun on tosi paljon ihmisiä, joita niin kuin vähän muistaa, niin kuin jotakin, että tuttu ihminen, mutta mihin tämä nyt liittykään, niin on hyvä tapa sanoa, että minä olen se ja se sillä nimimerkillä ja vaikka siellä kaupungista ja sitten me nähtiin siellä. Niin sitten tulee heti semmoinen, että aivan, näin on. Että paljon on oppinut tuntemaan ihmisiä. Tämä on ollut aivan ihanaa siinä mielessä tämä Neule-podcastaaminen, että on oppinut tuntemaan ihmisiä, mutta paljon on myös semmoisia kasvoja ja nimimerkkejä ja
niin kuin muistoja jossakin vähän nähty, että on niin kuin semmoisia puolituttuja, että ei niin kuin heti tiedä kuka tämä on, mutta tietää, että jotain tuttua tässä on. Ja varmaan tulee aina olemaankin niin, että varsinkin kun on tämmöinen hösö, että hyvä, että kuhassa sinä olet. Onko sinua nähty ennenkin? Peilistä kyselee, että vastuua. Niin. Joo, se on ihanaa, että on tuttuja, mutta kaikkia ei silti muista. Varsinkaan nimiä. Ei varsinkaan. Ja jos muistaa nimen, niin sitten ei muista, että minkä näköiset kasvot tähän nimeen Muista, yhdistää. että kenen nimi se on. Joo, juuri näin. Tätä meni jaaritteluksi. Mutta sinä sanoit äsken siitä, että sinä et ole katsonut kenenkään podcasteja, niin me on nyt katsonut eilen illalla, eikö eilen päivällä, eikö milloin me olin. Tässä olen katsonut nyt muutamia podcasteja, kun olen kerennyt. Niin. Olen katsonut Kutimuksia ja The House of Noraa ja Kunhan keritään ja miksei nyt tuu? Mun on pakko neuloa. No niin. Joo, siitä olen Monta tuntia olet olen katsonut. Välillä kävellyt paikasta toiseen ja pitänyt aina puhelinta siinä matkassa korvana peessä, mutta enimmäkseen nyt olen kyllä ihan istunut tässä ja päättänyt, että käyn töissä ja sitten olen vapaalla. No niin. Eikö se ole oikein? On, se on hyvin päätetty. Me laitetaan tämä heti miten tulemaan, kun keretään ja nähdään ensi jaksossa. Heti miten kun keretään, niin kuvataan taas. Kyllä. Ensi viikolla aiottiin Anninkin kanssa putiikilla kuvata ja esitellä tuotteita siellä. Niin menkääpä sinnekin Putiik Frillan YouTube-kanavalle. Niin. Kauheasti täällä lentää tämmöisiä. Ei ole ihme, että menee nokkaan nuo mun häirit. Ei. Heippa! Nyt sitä ei yllä tästä sammuttamaan. No niin. Hakekaa suklaata, perjapomppi. Voitteko kuvitella, me ollaan Strömsössä kesälomalla.